Pitääkö se tuon eka pointti saa ennen kuin jälkeeseen? Älä niinku kuukaan toki saatana. Tää vittu. Siinä on joku ajana. Voinko meidän päätä? Eli tän paskan vasemmalla. Ja siinä on suoraan eessä! Tossa! Mie sai sen. Aja päältä! Se kuoli jo. Siinä on lisää ne spawnat Siinä lisää. Teiltä eessä. No siinä näet sen punaisen paskan. Varttaa. Minä on spawni siinä nimittäin. Spawnas lisää, ammu! Hyvää! No lumissa on tuota. No me ajan siihen. Se pitää ampua sitä. Vittu. Se pitää ampua sitä. Vasentielesti niin onneksi oi. Monta? 20. 20. Oh fuck, Karkuun, takas mistä tultiin. Joo, siellä violassa. Siellä ampusi. Tuolla jalkaväki, puun takana. Hyvä siellä osuit. Outposin laittaa tuohon, mut siinä on... Vittu! Ampui Panzerschreckillä meitä, mut pitää pois se. Jos on nyt tukit sen takana oli. Tuo tukit vai? Joo. Oh joo, sieltä lähti palaa se. Ei pyrkele. Mitä vittua poika? Se kotiin päätä kyyttiin. Tuolla on randomasti meidän. Aina kun meidän pitää nyt puolustaa tätä, niin... Joo, eikä objektille. Mites nää tolot? Löytyi yksi. Toinen. Tulossa. Sitä tankistaa, what the fuck? Stuka! Ai mitä kukaan? Stukaa! Perkele se ottaa tuo satcheliin milloin. Ai, mä taisin tuhota sen. You killed a friendly. Ja Vehicle Destroyed 1, joten se se vitu sinko saatana räjähti tuon minun AT-miina, mikä johti siihen, että tuhoutui se tankki. No voi vittu. Ai asensit uudestaan, niin. Lapio tappo! Lapio tappo! Tullu ois tehdä semmoinen. Joo, kyllä se kannattaa vettä silloin ihan uusi reset. Uudestaan. Sinähän ei oo. Miköhän ne ylös? Se oli tuossa ulkona. Tapoi yhden. Toise. Vitun perässä ne lämmin tapoin sen. Ei vittu, ne spamdaa tähän! Tässä on joku vitun paska. What the fuck? Ei pääse vielä. Kuole jumalauta vitun natsipaska. Saatana. Tuo on yhtä kovaa ääni kuin vittu näissä asseissa, että mitä helvetti. Kovempi ääni nyt. Me löysin vihuja spawnin. Miten tää tuhotaan? Dismantle. Pana F. Yytävä mikä se on. Tuhottu. Ei vittu, mitä tulee tuolta muurin yli. Oi saatana. Kyllä siinä on AT-miinuja. Onko niitä joku tankki vai mikä sitä ampuu melkein? Mä oon jossain ihan muualla kuin täällä. Se on tankki! Karkuun. Sain, hyvä. Täältä kuuluu vihollisten ääni. Nyt se taisi Taisit saa se. Sieltä tulee luotti. Siinä on 4 tyyppiä. Lapio tappoo! Saksalainen vittu ja joku auto. Siellä ladossa on. Yläkässä ladossa. Ja koska jalka näkyy vittu seinältä vini. Mie taisin ossua siihen. Täällä on rekka. Sahti, ai vittu. Se ihan vaan päätä. Saksalainen. Taisi ossua koltilla päähän. Salainen. Siinä on se pavasia ihan vittu natseja! Siinä on niitten autosta.
Ota siunko alas siellä. Tuo käsi.